Moi! Ää, mä rukoilen tähän alkuun taas, pyhähenki johdata sää mitä mä sanon ja anna mulle oikeat sanat ja, ja tota, anna tähän niin kuin, isi sun rakkaus ja sun lohdutus ja semmonen lapsen ilo pyhähenki puhu sää ja sä saat vapaat kädet johdata kaikki mitä, mitä tässä tapahtuu tässä videolla ja anna tähän Jeesuksen perin suoja tämän videon ylle ja mun ylle ja kaikkien niiden ihmisten ylle, Herra, jotka tämän kuuntelee, viettää oikeille ihmisille oikeaan aikaa. Isi, avaa meidän sydämet ottaa vastaan, mitä sä haluat puhua. Jeesuksen nimessä, amen. Joo, tota noin, niin, niin ää, ensinnäkin, niin tosiaan, niin mä tein Tavallaan täst, tämän videon jo englanniksi. Mutta sitten kun kaikki ei ymmärrä englantia ja mä koen, että Jumala pyysi mua tekemään tämän suomeksi, niin mä teen nyt nyt niinku, tavallaan suomeksi vastaavan videon. Eli mun tarkoitus on puhua tästä ää, kaksinkertaisesta hyvityksestä. Eli <tii> tämä viesti on tikusta ja takusta. Ja tämä on siis tosi suloinen, tämä on tosi ihana, mitä Jumala puhuu mun tänään. Hän on ennenkin käyttänyt. Käyttänyt yleensäkin oravien oravi. kautta Jumala on puhunut mulle. Ja sitten nyt, nyt mä oon huomannut, että viime vuosien aikana niin on tullut aika monta sellaista sanaa, mitä, mitä Jumala on puhunut mulle ää, tammenterhojen kautta. Ja mä oon tehnyt niitä niin ne löytyy mun vanhemmista videoista. Suomenkielisiä ja englanninkielisiä löytyy, löytyy niin kun, ää, en muista, että oliko, oliko ni, ä, otsikotkin joku, että tammenterhoja tai jotakin niin tota, tavallaan se on ikään kuin se, vähän tätä samaa aihepiiriä tai kuitenkin liittyy oraviin ne tammenterhot. Ja sitten tota noin, niin, ää, mutta nyt niin jotenkin ää, sit nyt erityisesti yhdestä asiasta Jumala puhuu. Ja mä käännän tämän kameran kohti, että mä pystyn näyttämään ton, ton ää, tekstin tuossa yhdessä T-paidassa, mutta tota, sen verran vielä, vielä niin kuin, ää, mainitsen, että tota, ää, mä Postasin uudelleen mun YouTube-yhteisösivulla englannin ja suomenkielisen postauksen, koska mä en, mä en itse asiassa, kun mä en tiedä, että kuinka kauan ne mun postaukset siellä YouTube-yhteisösivulla näkyy, koska mä näen ne niin kuin aina, semmoset vanhatkin, mutta sit mä oletan, että Ihmiset, jotka käy siellä yhteisösivuilla ja, ja, ja lukee niitä, mä en tiedä, näkyykö siellä vaan niin kuin viimeiset kaksi viikkoa tai jotain, että mä en osaa sanoa, niin mä ajattelen siltä varalta, että ei niitä näy enää, niin mä, mä postan sinne uudelleen. Ja koska jotenkin kun se sopii ja tavallaan vähän liittyy tähän, tähän orava-teemaan nyt sitten, niin, niin siellä oli semmoinen, kun mä olin löytänyt internetistä pari kiffiä, eli näitä liikkuvia kuvia, missä oli oli just oravia, oli semmoinen valtava surullinen pieni orava, joka huokasi tosi syvään, se oli tosi hellyttävää. Jumala kerran, silloin kun mä löysin sen, ja, ja itse internetistä, niin Jumala lohdutti mua sen kautta, kun se oli niin kuin, se oli niin kuin maansa myynyt, se oli ihan niin kuin sen, joku vienyt sen viimeisen tammenterhon, ja mäkin olen varmaan just samanlainen. Silloin kun olen masentunut, niin huokailen tolleen syvää jatkuvasti, ja kuljen pää, pääriipuksissa ja muuten, se oli jotenkin niin kuin niin. Vaan niin ihana. ihana. Ja sitten kun sit, ku se seuraava, seuraava kuva siinä postauksessa oli sitten semmoinen, kun toinen Orava tuli antamaan sille suukkoja. Ja sitten mä koin, että et Jumala antaa niinku samalla tavalla, kun hän haluaa. Niinku Jumala niin käyttää kaikenlaisia juttuja täällä maailmassa puhuakseen meille, niin, tota noin, ää, se, oli, se, oli, siis jotenkin, niin kuin, mä uskon, että et, et Jumalakin tosiaan voi lähettää meille suukkoja taivaasta. Niin tota noin, ja mun mielestä just tämä nyt, mitä hän puhuu nyt, tämä, minkä mä oon nyt jakaa, niin tämäkin on niin suukko taivaasta. Et on semmoisia tosi ihania, mä, musta on ihana jakaa tällaisia juttuja. Ja tota noin, mä, mä, tosiaan niin, Mä käännän, käännän tämän kameran ja sitten hei sellainen muistutus vielä, että tota, tosiaan että kannattaa seurata sitä mun YouTube-yhteisösivua, koska tota, mä usein saatan jakaa vaikka siellä jotain vaikka kuvia, mitkä liittyy joihinkin videoihin, mitä mä oon tehnyt, mutta mä en voi niinku tavallaan ja muuten niitä jakaa. Niin, niin, ja sitten kun ne kuitenkin ehkä sit jossain kohtaa niitä ei enää näy sieltä youtube sivulta sitten ehkä kahden viikon jälkeen tiedä. Ja sitten toinen juttu, niin mä usein myöskin, kun mä, mä teen näitä videoita, sitten mä lataan niitä, niin sitten mä sitten jonkun aikaa myöhemmin, niin usein niin... Ää, Mä saatan liittää jotain tekstiä videoiden alle tai raamatun kohtia, tai ajatuksia. Eli jos haluaa saada niinku kaiken, mitä näihin videoihin liittyy, niin kannattaa tulla vielä uudelleen tsekkaamaan jonkun ajan kuluttua, että onko sinne ilmestynyt joku raamatun tai muuta, koska mä en ehdi kaikkea saada niinku, niinku samalla kertaa. että Mulla aina menee joitakin tunteja yleensä tai ehkä, ehkä päivä, joskus riippuu kuin monta videoa mä teen ja muuta. ettei ei missaa sitten mitään, jos haluaa, haluaa näitä lukea. Joo, tota no niin nyt mä äh, käännän tämän kameran, niin katsotaan. Äh, joo, eli tosiaan niin äh, mä ostin tämän muutamia vuosia sitten, tämän T-paidan. Ja tota, tässä tosiaan on tämä teksti Double Trouble, eli kaksinkertainen ongelma tai kaksinkertaisesti ongelmia niin kuin suomeksi double on tupla, tupla tai kaksinkertaisesti ja trouble on ongelmia. Vähän niin, kaksinkertaisesti ongelmia. Ja tähän nyt siis tietysti alun perin aivan varmaan viitaa tähän näihin oraviin, eli tikku ja takuun. E, eli että kun, kun ne on paikalla, niin ne on se kaksinkertainen ongelma, että ne tuottaa kaksinkertaisesti ongelmia, koska mä oon ymmärtänyt myös niistä Disney-leffoista, niin että ilmeisesti nämä joutuivat sitten aina pulaan ja ne teki, teki pahojaan sitten, sitten niin tota se että merkitsi aina niin kuin kaksinkertaista hankaluutta ja kaksinkertaisesti ongelmia, kun jos nämä oli kahdestaan jossakin. Ja tota noin, niin, ää, mutta tosiaan niin ää, silloin kun mä tämän ostin tämän paidan, niin, niin tosiaan mä itse, mä Tietenkin tykkään oravista, niin varmaan senkin takia ostin tämän, mutta sitten ostin itse asiassa tämän, tämän tekstin takia, koska tässä lukee just tämä Double Trouble. Ja, ja mä olin siinä, silloin jo tiesin tämän raamatun kohdan, että Jumala maksaa tai hyvittää niin kuin kaksinkertaisesti sen häpeän, mitä me ollaan koettu. Ja sehän on se Jesajan kirjan kohta. Mä laitan senkin raamatun kohdan videon alle myöhemmin. Ja, ja tota, mäkin olen usein siterannut sitä raamatun kohtaa. Ja mä ajattelin, että tota tämä on hyvä muistutus, että mäkin saan kaksinkertaisesti, kaksinkertaisen hyvityksen kaikesta, mitä, mitä on ö, kärsinyt ja, ja, ja joutunut kokee elämässä. Ja tota, ö, mut sitten tota, nämä oli ne, mitä mä niinku tiesin tästä, niinku, ö, tai olin jo kauan sitten jo ajatellut tästä paidasta niinku näin. Mutta sitten tänään, kun mä katsoin tätä paitaa, kun se oli tuossa sohvalla, niin tota, mä rupesin yhtäkkiä katsomaan, ja sitten Jumala puhukin, mulla oli ihan, ihan, uutta asiaa, mitä mä en ollut aikaisemmin tajunnut. Ja, ja itse asiassa nyt, nyt mä, mä, siirrän tätä kameraa, niin, niin, niin yhtäkkiä mä näin tämän, tämän niin kuin näin. Että ikään kuin tämä trouble-sana, eli tämä ongelmia-sana, tai ongelma- tai ongelmia-sana liittyisikin tähän toiseen oravaan. Olisiko tämä nyt sitten taku? Mä en nyt en tiedä, mä saatan sekoittaa nämä, mutta ajatella, että tämä olisi vaikka nyt taku. Ja tämä, tämä voisi olla tiku, niin mä liitin tämän double-sanan tähän häneen, eli tämä kaksinkertaisesti. Ja sitten sit tämä oli niin uskomaton, kun mä koin, että se viesti, mitä Jumala puhuu, oli, että tota. Ja jos tämä sana on sulle, muista koetella kaikki, mutta tota, mä uskon, että sä varmaan kyllä itse sen tiedät, että sit sulla on joku semmoinen elämäntilanne, että sinä tiedät, että tämä on myöskin sulle. Mutta että ehkä Jumala on sijoittanut, tai, tai Jumala on sallinut, että sun elämässä on joku ihminen. Tai se voi olla, että et voi olla niinku useampiakin ihmisiä. Se voi olla joko ihminen tai sitten se voi olla joku asia. Ää, joku tila tai asia, joka aiheuttaa sulle ongelmia sun elämää. Eli tämä, mutta ajatella, että jos on nyt vaikka ih, joku ihminen, niin tämä ihminen oikeasti aiheuttaa sulle todella paljon ongelmia. Ehkä, ehkä sä oot jonkun ihmisen tai tällaisen ihmisen vaikka esirukoilija, ja, ja tota, sä joudut käymään jatkuvasti valtavaa sodankäyntiä, niin kuin hengellistä sodankäyntiä sen tähden. Ja, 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 sun elämään tulee jatkuvasti ikään kuin ylimääräisiä ongelmia ja vaikeuksia tämän henkilön takia, joka on ikään kuin tämä, tämä joka, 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 joka niin kuin ikään kuin on se, o, o, et, tarkoittaa niitä ongelmia. Ja, ja tota, noin, niin, niin Mutta mut ei hätää, koska sinä, joka olet tässä, et jos sä teet sitä, mitä, mitä Jumala on tarkoittanut, rukoilet tämän henkilön puolesta, ää, tai yleensäkin niinku kuljet, kuljet siinä, mihin Jumala on sinut tarkoittanut, niin Jumala maksaa sulle kaksinkertaisen hyvityksen kaikesta siitä, ää, mitä saat joutunut kokemaan tämän ongelman ai aiheuttajan takia. <coughs> Ja tota noi, niin tosiaan, tähän voi olla, vaikka, no voi olla vaikka puoliso, tai sitä voi olla joku ystävä, tai sukulainen, tai äh, pomo, tai mitä, mitä, mitä mä voisin nyt keksiä. Niin kuin kaikenlaisia tällaisia ihmisiä, koska, koska tosiaan mä uskon, että meillä kaikilla varmasti on elämässä tai on ollut elämässä ihmisiä, jotka on hankalia, jo, joita voisi luokitella niin kuin, tai kuvailla tälleen, niin kuin, että hankala ihminen tai hankala. Niin tota... <tuhu> ehkä tämä hankala ihminen on, on tota vetänyt sutkin hankaluuksiin ja vaikeuksiin niinku mukanaan. Mutta ei tosiaan, et ei hätää koska Jumala tulee maksamaan sulle palkan. Ja, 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 se merkitsee vaan kaikki, että mitä enemmän joudut kärsimään jonkun toisen takia, kuka ikinä se sitten onkaan, niin sitä, sitä suuremman osuudensa saat ja Jumala maksaa sulle kaksinkertaisen hyvityksen siitä, mitä sä joudut käymään läpi. Ja tosiaan, että yhdessä, yhdessä nämä on niin kuin double trouble, mutta sitten myöskin tässä oli muuten myöskin sellainen, että että tota, kun on yhdessä, koska kaksi on aina parempi, parempi kuin yksi, että on tämä sitten ystävä tai puoliso tai ää, joku, joku tota tämmönen, ää, vaan toinen uskova tukija, joku tällainen oma heimo klaani perhettä, niin, tota no, niin merkitsee, kun nää on yhdessä nämä kaksi, niin ne merkitsee myöskin kaksinkertaista hankaluutta viholliselle että tota, niin tämä ta, tarkoittaa huonoja uutisia viholliselle, koska, koska sieltä tulee niin kuin, kaksinkertainen vastustus ja, ja kaksinkertainen uhka, ja kaksinkertainen, ka, se tarkoittaa viholliselle tosiaan kaksinkertaisia äh, hankaluuksia. Ja, tota, ja mä uskon, että on myös profetaalinen tämä kuva, että kun, kun sitten kun Jumala tekee sen työnsä loppuun tässä, niin sanotussa hankalassa ihmisessä tässä, ja, ja sä saat kaksinkertaisen hyvityksen kaikesta, mitä sä joudut käymään läpi, niin, niin, niin kun Jumala saa työnsä päätöksen ja hän aina vie työnsä päätökseen, niin mä uskon, että te tuutte yhdessä niin iloitsemaan ja tanssimaan niin tässä tämä tiku ja taku. Ja on tosi onnellisia ja iloisia, tässä. Ja mä laitan tosiaan myöhemmin tämän videon alle niin muutaman raamatun kohdan, kun mä löysin tosi ihanin raamatun kohtiikin tähän aiheeseen liittyen, että miten Jeesuskin ikään kuin täytti sen työn lähettäjänsä Tahdon täytti ja vei sen työn päätökseen, mikä hänelle oli annettu, mutta samalla tavalla Jeesus täyttää myös aina sen, sen työn, mi, mi, mitä, minkä Jumalaan on hänelle antanut meidän kunkin suhteen, että mitkä ne on ne Jeesuksen tehtävät meidän jokaisen elämässä, niin tota, myöskin ne Jeesus vie päätökseen. Että Jumala ei tosiaan ja Jeesus ei mitään jätä koskaan kesken. Ja tota, tosiaan tämä oli niinku tämä. Tämä orava teema ja orava viesti, että, tota että kaikella on tarkoitus ja ne hankalatkaan ihmiset tai hankalat tilanteetkaan ei ole meidän elämässä sattumalta. ja tota noin, Me tullaan kaikki vielä iloitsemaan ja näkemään ne suuret teot, mitä Jumala tekee. Muistakaa koetella kaikki, olkaa siunatut.